Mun tehtäväni on niin kun poistaa kaikki esteet sille, että tuottajat saa loistaa ja tehdä sitä duunia. Mä oon vähän sellainen lumiaura siinä edessä, joka tekee tietää, että kaikki muut saa kulkea sitä sitten. Mä olin seminaaritapahtumassa. Vaimo sitten, kun se saapuu sinne, se käy suihkussa ja sitten tulee multa kysymys. Minkä takia täällä suihkussa on avattu kosteusvuodepullo? Mä oon joka päivä aamulla pessyt tukkani ja vetänyt sitten moisturizerit sinne tukkaan ja lähtenyt edustamaan. Aika paljon mun työstäni on semmoista hallinnollista tähän niin kuin tämän ohjelman osaston ja esimiehenä olemisen ja johtoryhmän jäsenenä olemisena. Tulevaisuuden luomista, suunnittelua, miettimistä, mihin suuntaan Tampere-taloa ja sen ohjelmistoa tai ylipäänsä sen palveluita viedään. Yksi hyvin tärkeä homma, että mä ylläpidän semmoista verkostoa. Mä en tiedä, miten kaupunki kutsuu niitä ihmisiä tänne, mutta tännehän alkaa tulemaan yleisö jo kello 20. Olette tätä kuvannut tätä seinää. Tämä on nyt mun ideani. Mä olen vähän ylpeä tästä. Ja mä heitin tämän jo alunperin useamman vuosi sitten, mutta nyt se vasta oikeastaan lähti niin kuin liikkeelle. Mua vähän harmittaa se, että meillä jo olisi talon alusta asti joku paikka. Ja tämähän on ihan loistava paikka, koska kaikki artistit odottaa tässä. Ilman artisteja ei olisi mua eikä mun töitä. Se on kaiken tärkein tässä kokonaisuudessa. What kind of reception do you normally get from the audience? Is it they go wild? Very, very good. All right. Very good reception. Yeah. We'd like to encourage the audience to join in as well. Yeah. All right. Take off their clothes and. Täällä esiintyy tänään Aaron and the Cool Company. No, mä oon ollut oikeastaan se, joka on sitten ollut ensinnäkin sopinut sen keikan ja siitä sitten yksityiskohtia hionut, laittanut myyntiin, markkinointiin, niin poispäin. Tekniset yksityiskohdat käynyt läpi ja sitten ilmoittanut meidän porukoille tänne. Ja nyt sitten olen tässä näin joo miehenä. 2 vuoden ajan sitten on tehty. Parasta on tietysti se, että pääsee olemaan lähellä niitä luovia taiteilijoita. Näkee sitä sellaista luovuutta ja se on kuitenkin niin kuin hienointa maailmassa loppujen lopuksi. Teillä oli joku suunniteltu kuvio siihen alkuperäksi, niin? Joo, mä spiikkaan siihen. Aapo kuulolla. Kuulolla alla. Siellä olisi saliove kiinni ja artisti on tässä mun vieressä, että ruvetaanko lähteä. Himmaakko valot? Asiahan on käynyt. No niin. Nyt se on tehty.